Niin, kello on 2:30 ja taas ollaan navetalla. Täällä on eläinlääkäri käymässä. Katsotaan vähän tiineyksiä ja sitten nupotettiin tässä vasikat. Ne on rauhoitettu sitä varten ja kipulääkitty ja nyt ne alkaa heräillä vähän tokkuraisina. Ja Asman saa tänään toisen rokotuksen. Ja tänään on keskiviikkopäivä, niin lapsilla on illalla harrastukset. Se tarkoittaa, että iltatyöt tehdään yksin. Vähän käydään vuorotelle käyttämässä lapsia. Tänään minä jään kotiin ja teen kaikki iltatyöt täällä.